katto siinä Henriksson yritti ja nyt on se kääntämään. Spongari joutuu tiukkaan tilanteeseen siinä pitkästä vastaan, pitkät jalat. Ai, siinä on paikka. Ja näin loistavat torjuntaa. Siinä meni pitää GFT. Nyt loistava riisto Moodinkin paikka. Loistava maali! Ensimmäinen Pönttelin kotijoukkueiden maalintekijä numero 9 Pekka Siivola. Moodinkin loistavasta esityöstä karvaus keskialueella. Ja 2-1 ylivoimahyökkäykseen Moodik tarjoilee. Siivonen laittaa pallon Pönttelin. Siivonen hyökkää kommentteja. Ai, miten näin pääsee syntymään? Todella vapaana Lempinen laidasta. Laurikainen näkee todella loistavaa poikittaisyötöllä Lempisen. Täällä annettiin löysää, heti tuli hyvä. Joo, ja tää duo on sellainen, että tää käyttää... Tätä mä just tarkoitin. Silloin vittu laitetaan verkko Pöntterölle, kun se paikka on. Ja Panu loistavasta kuljetusliikkeestä. Ei syötetä silloin, jos on paikka mennä. Ja pallo Pömpelin kärsät tuli. Hei, tää on ensimmäinen kohta, kun se Lotta tekee maali. No ei tästä ei tehdä maalia, mutta on aika safety ja heti hakee vähän kontaktia. Ei Lotto ei oo mikään paha pelaa, mutta se on sellainen, että se ei lentele. Siinä on heti paikka ja taistelija Lottomies ja pallo luukkulle ja Panu tekee illan toisen Lottosen esityöstä. Täällä on huikee sisätulo numero 8 Jukka Lottonen tähän gameen. Me ollaan 2-2 pelattu tehtävä jaksoa erää puoliaikaa. Mikä se on? 3-0. Autio kesken. Hyvä, ettei Laurikainen siinä vetänyt sit kintuille. Hän on ollut huomenna ulkona pelistä. Et kyllä se keltainen jotain. Ai. Maestro Moodik ratkaisi tämän pelin sitten lopullisesti. Lasse Linni loistavasta syötöstä. Ykköskenttä tekee hienon kuviomaalin. Ja se oli Maestron 100. maali. Ja pelattuja otteluita 127. Siellä on nyt liikaa